Hyvää iltaa, metsien naiset. Täällä Kuusikossa kuhisee puutarhaohjelma. Toivotin vain naiset tervetulleeksi, koska tämä jakso on tarkoitettu vain naisille, koska nyt puhumme vain naisten asioista. Monet naisethan suorastaan turhautuvat ja ikääntyvät, kun miehet tölläävät niin paljon urheilua televisiosta. Ja nythän tuli tää jalkapalloa tulee ihan hirveästi joka päivä, ilta ja yö. Mutta on yksi paikka, missä jalkapalloa ei tarvitse kuunnella eikä katsella. Se paikka on metsä. Huomaatteko? Ei näy TV-vastaanottimia. Radio Suomi kyllä tuolla minullakin pölisee, mutta kun ei vahingossa vaihda kanavaa puheen puolelle, niin ei tarvitse kärsiä jalkapallosta. Tulkaa tekin metsään, naiset.